Joo, siellä löytyy tämmöitä, kun mä muistin, että ne oli hävitetty. Siellä on Montreal. Lefti löytyy. Ja raitti. Aikoinaan käytiin. Mä olin leftin miehen aina. Ja lähti kovaa. Joka kerta. Näin. Noita ei vaan en anna pois. Ne säilyy. Mä auta. Roina on. Mahtuu tonne. Ja oli vielä tyhjääkin tilaa. Mut järjestellään vielä uudemman kerran. Ja 99 vuoden kaljapullojakin löytyi sieltä. Tuolla. Joo. Joo, löytyy jotain vanhoja kouluja juttujakin. Vittu, että mulla on hieno käsiala. Mä en yhtään edes tiedä, mitä mä oon tässä laskenut. Vai onko mä tässä laskenut yhtään mitään. Mikäs tää on? Yhdellä ongelman ratkaisusta. Joo, tosissaan. Siinä on meikäläisen peruskoulutuksia. Automaation perustietoa. Otsikot. Toiminnan yleinen kuvaus. Pisteluettelo. Toiminnan yksityiskohtaisen kuvaus. Ohjelmointi. Laitteiden asennus ja testaus. Käyttöönotto. Dokumentointi. Henkilökunnan koulutus. Ja täällähän näitä nyt sitten on. Tai venttiileitä, ohjauksia, releitä ja näitä. Veden vetin yksinkertaista passinlihaa. Eipähän tarvi nykyisissä töissä tämmöitä. En edes muista jaka viitti. Ja roski. Ja roski. Roska tulee. Niin perkeleesti. Jaha. Nyt täytyy ottaa taas välimeininkiä. Aikaa on kulunut jo tunti. Video on vaan lyhennettynä. Ei riittäis nauha muuten. Ja. Tää näyttää aika tyhjältä jo. Oli täällä telkkari. Mä en muista kumpi näistä on rikki. Jompi kumpi on niin sillä, että toimi 10 minuuttia. Tuo on toinen. Ja ne ei lähde mihinkään. Ne pysyy täällä. Ja. Tätäkään mä en myy, kun näitä ei enää kauhean halvalla saa. Jos kuka tietää, mikä on Super Spectrumin 8, niitä oli 4 ja 8 ja 12 oli ihan huippu. Dai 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 dai. Sikiureaks. This is Radio Station 185. Do you copy my friend? Finland calling. Stand by. Hannulle terveisiä. Voi niitä 15-16-vuotiaita, kun oltiin, niin autettiin 200 kilometriä
toistosta wattia linukana paukutettiin pitkin poikin Lappia, saatana, ja hyvin kuso kulki, jumalauta, oli meinaa hienoa. Nyt se on vähän vaikeampaa, kun tämmöisessä asuu. Menee mulla täällä oma kaapeli vieläkin. Toi musta tossa. Musta menee. Mä ajattelin se tuolla töpselipaikka. Se on pääpoikki, niin tosissaan niin purkaa se tuota, kun tuonne meni anteli aikoinaan tonne ja katolle. Purkaa se tähän ja lyödä tästä omaa häkkiä ja joku magneettianteli tänne näin. Ja toi päivä pitäisi olla ehjä tuonne kämpille asti. Tässä ollaan kämppien päällä justiinsa. Ja tuolta voi huudella hävyttömyyksiä kaikille. Näin on. Ja täällä on digikaappisovit, niin mulla ei ole siihen avainta. Ja lähtee uudet hommat menee. Ja tää on just hyvä kato. Jos rupee naapurit vittuuleen, niin tää tulee tän rapu, meikäläisen rapu sovittimet tän kautta. Ja tää on tosissaan jatkopalat vetää. Kato vittu poikki, niin ei näy kaapeli TV enää. Tää tulee kato meikäläisen häkin kautta nää kaapelit tähän meidän murrappuun. Ja se on kolme alaspäin, ei kolme yhteensä. Loppuu katselu tästä rapusta, kun tästä vääntää pistokkeet irti. Tai lyö kirveellä, niin lähtee ainakin. Yes. Sieltä ne tulee. Täällä on vanha pölynimuri. Mulla on toinen kämpillä. Tää varautuna, niin ei oo tämmöstä merkkiä enää kellään. Moottori toimii. Siinä on vaan päädyt paskalla, mutta souhat, nouhata. Pitäisiköhän toikin ottaa toi alas. Kuinkahan se johto tulee? Toikin otetaan alas. Kytkennät, joo, on ihan kesken vielä. Tulee joskus jotain. Ja jatkuu.